My life's back, bro. Pee! Sort of. Ja mä oon kurkussa. Right no ei sitten. Me. Selvä. Selvä. Mennään sitten jonnekin muualle mihin. Näin, back. Näin. Mitä äsken tapahtui? Tu vaan poistu täältä, te vaan heitti äsken pihalle. Ränne, piste, änkytyylisiä. Änkytyylisiä, niin, änkytyylisiä. Niin. Hei. Mietoitolla kotkasta ja ikää 150. Joo. No selvä. Keksi sille. Kaikki myydään pois. Kirjo sille. Se on perhe. 40% kaikista Cronbury-lakanoista. Esimerkiksi alukas jalkapatilakan vain 12 euroa. Säästät 40%. Katso lisää upeita joulutarjouksia kappane lehdestämme. Tai osta verkkokaupasta Jysk huipputarjous. Ihkutan. Ihkutit. Mikä on ihkutan? Ei. Ei vittu. Musta tulee vielä Iida Äyreä, sit ei sit Ilmari koe mun mäkin. Kuka toi on? Kuka toi on? Siis, selvä. Selvä. Lähtiks se? Osta tun... En taida. Noin. Aloita pääs kirjoittamaan. Sillä aikaa, kun minä luotan tätä jännää. Mitä vihreä vai konsta? Mitä? Kuin pieni hiekanjyvänen simpukan sisällä, josta kasvaa helmi. Kalevala korun sydämeni helmi. Vain timanttisilta, myös verkkokaupasta. Timanttiset pitkät. Skokis. Uusi Lenklanti. Tuo käpsulat päällä. Tuo käpsulat päällä. Ei se on vaan onho. Ja siihen ei ole lisätty lainkaan keinotekoisia väriaineita. Luonnollisesti Fanta. Ei mikään. Ei se toimi, kun tää hiiri toimii. Ok. Entä? Nee, mille vaan sekin tyhmä on. Oho, onks se? Oi, vähäks tää Osterkyt? Tää Osterkyt on ihan paras. Oi, kumos, mä oon Call of Duty Kirsten. Siinä ois tota petaan. Ai. Hei! Hei tää musiikki. Siinä on meidän koira, yhtä hullu. Miten kysytään englanniksi tuttavaa poika? G-O-R-B. You're all a boy. Tytetään poika. B. Se on B. Se on boy. G. Niin, sä oot tyttö. From. Suomi. Ei, ei,
Mutta kun toi on niin tyhmä. From Suomi. Ei pitänyt olla tyhmä. No ei pitänyt. Sun käpsilä päällä. No joo. Okei, voi nyt mennä. Puhutaan seuraavalle. Pelkkää englantia. No, puhutaan sitten. Ai. Noi. Hey! How's it going? Sori, en puhu. Kata. Sorru, en puhu. Puhu suomi. Sorru, en puhu suomi. Okei. Vitun älykkä! Ei. Okei. From. Mm. Ihan samanlainen kuin se kotkatyyppi. Niin. Mä oon kotkasta, mä ollaan aukasta. Niin. Kotka on Haukan paras kaveri. Moi. Ei. From, no niin, ei toi osaa englantia. Joo, pois. Next. Jotti. Niin, se ei osannut englantia. Kata patti. Kata patti. Energy. Nops. Happy, happy, happy. Miksi valon nojalla? Happy, happy, happy. Tere. Terintari soo arsi viikkana oli dotta. Mitä oli englantilaisia? Mä olen kiinnostaa. Mä olen aivettä. Niin. Teacher of English. Eiku English teacher. I know we are we are. Ei. Näpiti näp näp näp. Well, and then you that's her he shoulder and then you say wow yeah look at me I'm over here. Hei, tiedätkö mitä me katsotaan? Mikä tuo on Sami Hedberg? Se joo, mä en jaksa mennä tänne. Ei kun mun pitää eka lopettaa tuon videon. Mene YouTube. Puhu suomea. En. Sinne meni, mutta kun se lähti. Älykästä. No. Näkää. Joo. Että te oli sitten... Puhu sinä, kun minä en osaa. Eiku en yhtään osaa puhua YouTubelle. Vai osaatko? Mitä? Puhua YouTubelle. Joo. No miten sä sitten sanot niille, että nähdään myöhemmin seuraavassa videossa? No sanomalla niin. No mihin sä sitten sano? Sä sanot. En mä sano, kun mulla ääni paskana. Sanot. No mä oon tullut erikäkkelempi. Sanot. Nähdään seuraavassa Ranovi.lähti-videossa. Tai poika.